sinä teet? Tämä on minun syytäni. He etsivät vastauksia minun takiani. Et ole vastuussa heidän ratkaisuistaan, Elsa. Heidän hengestään olen. Lopeta. Ei. Jelena kysyi, miksi henget soivat Arendellin kuningattareille taikavoimat? Koska meidän äitimme pelasti meidän isämme, hän pelasti vihollisensa. Hänen hyvä tekonsa palkittiin sinulla. Sinä olet lahja. Minkä tähden? Jos joku voi selvittää menneisyyden, jos joku voi pelastaa Arendellin ja vapauttaa metsän, niin sinä. Minä uskon sinuun, Elsa, enemmän kuin koskaan kehenkään. Hunajavarpu puhui viidennestä hengestä, sillasta meidän ja luonnon taikavoimien välillä. Viides henki? Se on kutsunut minua Ahtohallalta. Vastaukset menneisyydestä ovat siellä. Sitten me mennään sinne. Emme me. Minä. Mitä? Tumma meri on liian vaarallinen molemmille. Ei, ei. Me tehdään tämä yhdessä. Muistatko laulun? Mut varo, et ei vie sen vuo. Kuka auttaa sua, jos joudut pulaan? Sanoit uskovasi minuun, että olen syntynyt tähän. Enkä mä tietenkään tahdo estää sua. Mä en tahdo estää sua olemasta, mitä sun täytyy olla. En tahdo, että sulla käy mitään, kun yrität samalla auttaa kaikkia muita. Älä mene yksin. Anna mun auttaa kiltti. Mä en voi menettää sua. Enkä minä voi menettää sinua, Anna. Tule.